Rautanen kääntää keskialueelta. Siitä tulee KK:n hyökkäys, jota tuo Tomi Leimo. Arttu Pelli nousee tilanteeseen ja tinttaa sellaisen laukauksen kilven puolelle, että vierasjoukkue KK siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. 13.34 on erää pelattu, kun Arttu Pelli kiskaisee tämän kauden neljännen maalinsa ja KK on ottelussa johtoon. Ja oli hienosti pelattu tilanne. Ja toi Pellin laukaus on ihan täydellinen. Tuohon patjan ylitteen oikeastaan tuon kilven alle semmoinen puolikorkea, niin kuin Pepe Lehtona aikana Turkilaisen korkuneen, ja se menee ihan tuohon tolppaan juureen, että hyppää kuolemaan halveksi sen kiekon eteen tuonne noin. Ehkä olisi ollut Kaasenella paikka pistää tyhjää maa. Lehtonen ei ollut ihan kerinnyt mukaan siihen poikittaissyöttöön, mikä Haapää vielä laittoi. Sitten tulee Halmon syöttö, siitä tulee Vainion pää. Vie sinne kämmenelle ja vie kiekon maaliin. Ja se on nelosketju sentterin liigauran ensimmäinen maali. Ja se tasoittaa kamppailun 1-1, kun 3.54 on erää pelattu asialla. Samuli Vainion pää ja hyvä yleisö, liigauran ensimmäinen maali. Niin, onneksi olkoon. Ja kyllä tuo sun haastattelu vaan tekee ne peliä terään sinne. Ja nyt kiekko talteen ja uusiin haasteisiin. Mut hei, tässä tää nyt on. Siinä oli lähellä tulla Kaasulla KK:lle tuossa vastahyökkäyksestä. Kun kohta 5 minuuttia toista periodia on takana, Emeli Suomi, Ilves liigahistorian nuorin kapteeni, juuri tuli eilen 23 vuotta mittariin, kiepsuttelee omaa tiboliaan, Pelli menettää mailan, pyytää sitä siitä hyökkääjältä vierestä, mutta ei auta! Suomi leipoo paikkaa ja Ilves siirtyy kamppailussa 2-1 johtoon. Nyt siinä oli juuri se epätietoisuus, Pelli pyytää ojan takaiselta mailaa, Suomi katsoo niin tarkkaa, että numerot 2-1 ja asialla on Arttu Ruotsalainen. Joo, näitä nähdään yleensä YVL:ssä keskellä, mutta siinä pikkusen kannus oli, kun Pelli hukkasi sen mailansa ja Ruotsalaisen maalle keskellä auki. Suomi hienosti pitää kiekkoa, heitä mihinkään tyhjään paikkaan sitä, vaan tässä pitää kiekkoa. Huomaa, että hänen pakilainen on mailaan, niin pitelee kiekkoa siinä. Edellinen osuma ennen tätä 14. päivä marraskuuta Lukkoa vastaan, mutta nyt tulee kauden 9. osuma ja sillä Ilves siirtyy kamppailussa 2-1 johtoon. Sitten Miro keskitalolaukaus, Lehtosen torjunnasta ulos ja välitön tasoitus. Asialla on Andrei Hakulinen ja näin tässä ottelussa saadaan sitten todellinen ilotulitus. Kenties huomisen suomalaisen itsenäisyyden päivän kunniaksi. Käsille numerot tasan 2-2 ja asialla Andrei Hakulinen. Ja tää KK-kenttä, tää oli parasta KK:ta. Kyllä ekassa erässä ja loivat monta paikkaa ja vie enemmän pyörityksiä sinne, pitivät kiekkoa ja haastoivat Ilves puolustussa. Nyt tulee sitten palkinto maalin muodossa siitä, että siellä pääsee keskitalo ampuun ja vähän Vainio levittää. Salmela kääntää laukauksen päätylaudasta ulos. Paikalla on Brett Carson. Vielä pitää Ilves hyökkäysalueella, Ruotsalainen kääntää maalin eteen. Siinä on Ikonen ja siinä on Ilveksen johtomaali. Joona Ikonen onnistuu maalinteossa jälleen. Hän ratkaisi Ilvesleiriin voiton lauantaina jatkoajalla Ässiä vastaan. Ja lyö nyt aivan tähän toisen erän loppuun. Kutsukorvat 3-2 johtoon. Joo, siinä Ikonen pääsi pujahtamaan keskitalo oikeastaan niin pakengalata väärälle puolelle. Että joutui takakarvaa vähän keskitalo tuossa, ettei pystynyt pitää Ikosalossa edessä. Sitten monen pompun kautta sieltä tästä tilanne tulee. Hyvä Ahtolan peli viivaa. Vainio pakki ja sieltä se kutia toiselle puolelle. Uusi purkuyritys ja sitten taas tässä Ikonen unohtuu vähän nyt tuolla selkäpuolella. Oliko toinenkin puoli, jos ei Ilves saa nyt peliä ratkottua, niin KK:lla on selkeä henki päällä. Tässä on nimenomaan se paikka, jonka Emeli Suomikin sanoi tuossa erän jälkeen haastattelussa. Ja nyt on kapteeni Suomi kiekossa, Ruotsalainen yrittää kääntää kämmenelle ja kiekko on maalissa. Ja se on Joona Ikonen, joka tulee maalin eteen ja on kaikki aistit herkkänä ja linttaa siitä kiekon, irtokiekon maaliin. Ja nyt sitten se Ilveksen ylivoimapelin kirouskin päättyy tähän. Melkein 9 minuuttia tänäänkin sitä hierottiin, mutta nyt Ilves 4-2 johtoon ja 5 perättäistä ottelua ilman ylivoimamaalia. Nyt se sieltä tulee 4-2 Ikosen illan toinen. Ei hierottu liikaa, vaan päätyy pikku paikanvaihto, päätyy kiekko ja sieltä haasto maali eteen ja sitten äijä tuonne maalia kohti. Ja ollaan muuten puhelimessa tällä hetkellä. Se meni ilmassa, että katsoi mille Ikonen sen teki siinä sitten, että se ihan tänne lehtereelle lääkynyt seho. Ja näin se tulee. Summeri soittaa. Loppunumerot Hakametsässä tänään 4-2. Ja Ilves toinen perättäinen voitto.
joten kurssi jälleen vähän ilmeet ovat hymyyn päin KK:lle. Kolmas perättäinen tappio, joten näin sitten jälleen tämä mielenkiintoinen tasainen sarja. Se vähän on aaltoliikettä jokaiselle joukkueelle. Ilves voittoon.